Tervetuloa uuden live-pariin. Joo, tässä on nyt iltapäivä livejä. Taas pitää käydä kaupassa ostaa ananasta, koska meinasin taas tää lämpimi voi leipii, kun niitä jäi viime keskiviikosta, niin. Joo, päätin nyt tehdä tänne se iltapäivän live. Maanantain live. Juu. Huomennakin vois tehdä tota aamun live. Juu, kaupassa pitää käydä tosiaan ja en nyt viitti näitä M16 miestä, että ne on live. Kun se voi katkea yöltäkin noin YouTube-live, jos on kauan pois. Joo, mulla on kitarakin mukana ja hänen tulla sitten 13.07 aikaa. Joka on aivan kohta. Muutama minuuttia. Joo. Mä etenkin aloitan nyt tämän maanantai iltapäivän live. Joo, mennään taas saleen ja joo. Onneksi oli kämpän avainkin mukana. Et näin on. Joo. Työt on sitten saatu nyt valmiiksi tältä päivältä. Et. Joo. Nyt ei oo kyllä mitään nyt ei oo iltaa. Että nyt on kyllä iltapäivä, eikä ilta. Jes, ensi kuussa minä menen Ivanin keikalle. Juu! En tiedä, voiko sanoa.
tulitko bändikerhoon? No en. Ei tullut. Ei tänään ole bändikerhoon. Miksi sulla on sit kitara? No siksi, koska mulla vaan voi olla. Olisikohan se syy, että mä en jaksanut viime viikolla sitä kotio. Eli se on ollut koko viime viikon pukukaapissa. Viime viikon tiistaista saakka. No edelleenkin. No, en mä enää kerro, milloin on keikko ja milloin ei. Koska mä olen kertonut sen jo. Kaupasta mä tarvin aina ananasta. Tehdään taas lämpäreitä. Joo. Niin viime keskiviikkona tehtiin lämpäreitä. Tällä viikon perjantaina olisi disko, mut minä en mene diskoon. Mä menen. Mä menen tota äippäälle mieluummin. Noin 39% akku. No, kyllä se taitaa riittää, kun nyt yö onneksi asumaan lähellä. Ei tarvi miettiä, että riittääkö vai eikö. Jaha, M16 on hiljainen tyyppi tällä hetkellä. Jaha, joku taksi on taksikopilla. En tiedä, kuka on taksikopissa. Tällä hetkellä. Ei näytä olevan homikuski. Kyllä mä oon kertonut, että milloin taas keikka työpaikalla, että joo. Ai niin joo. Ensi viikko torstaina on 14. päivä tätä kuukautta on keikka taas meikäläisellä. Se ei ole sitten työpaikalla. Täytyy poistua hetkeksi työpaikalta.
Ja M16 poistui. Ok. Ihmeellistä. Ai mitä ihmeellistä. Ai miten ihmeellistä. YouTube ei anna laittaa kommenttia tietokoneella. No, en mä tiedä. Miksi ei anna. En tiedä. Mun pitää käytä puhelin. Onko? Jumalauta, sä et sitten koitele mitä mä sanon. Se ei tule... Mä sanoin sulle TikTokissakin, että se tulee ehkä tällä viikolla. Ja ei ollu M15 aamunivessä. Mä luulin, että aamunivet näkyy aikataulussa, mut ei. Se oli vaan ylärilive. Ei aamulive näykään. Mä aloitan silloin, kun mä aloitan. Miksi joskus näkyy liveissä, että vasta nimet chatti, mutta siitä ei näy mitään? Kommenttikennässä. Nyt sä en ihan ymmärtänyt. Pitää käydä kaupassa ostamassa ananasta. Ananasta. Kun en jaksa tehdä mitään spesiaaliruokaa tänään. Miksi ei tiedä kuka on Lainilla festivaalilla, eikö se näin... No, ei tee leikin niin kuin mä videolla sanoin, että ne ei oo julkaissut vieläkään, että siksi ei näy. Et sen takia en tiedä, kun ne ei oo edes julkaissutkaan sitä artistikattausta nämä vuoden, aina kun mene Lainilla festivaalin sivuja, niin siellä lukee, että julkaistaan myöhemmin. Mä olen asunut jo 6 kuukautta. Tässä kuussa on tullut jo 7 kuukautta. Että viime kuussa on tullut jo 6 kuukautta. Ja tässä kuussa olen jo 7 kuukautta. Että tuleeko ostos nime? No, ehkä tulee, ehkä ei, mut ei tuu ostosten esittelyä.
Oletko päättänyt, että tuleeko hypätellä vaan nimeä? Mä olen sen... En jaksa selittää sulkoja mitään. Ymmärrä kuulisiko. Sen näkee sitten. Ja ei ole enää taukoa. Ananasta. Joo. Mä kyllä olen lopettanut 7 vuotta. Eikä 5 vuotta. 7 vuotta tulee täynnä. Lue tuote tai valitse näytöllä olevista vaihtoehdoista. Lue S. Seuraa kortin lukijan ohjeita. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Moikka. Mä oon jatkanut selitys siellä. Ja moni sanonut, että sen takia ei tule live. Taas on kohdallis ymmärtänyt määrin. Niin ne on aina tullut live, vaikka mä olen sanonut mitä. Mä oon vaan sanonut, että hän ei saa moderaattoreita. Mutta live tulee kello 8. Ja se on... Ja pöttelen liveä. Ai niin joo, tänään pitää treenata. Voi jumalista, et oo sitten kattonut videoon. Mä olen tehnyt se video, että pääsenkö minä kahdena päivänä kakirokkiin. Ja minä olen sanonut, että heinäkuussa tulee joka päivä liveä.
oliko faneja vai mitä? No ei ollut. Miks ois? Ne oli tuttuja. Tuttuja. Toivottavasti tänä vuonna olis Iman esiintymäs Loitino-festivaalilla. Jos olis, niin se olis jo 16 kertaa, kun mä olin nähnyt Ivanin livenä. Ajatella 16 kertaa olen nähnyt Ivanin, jos se esiintyy Loitino-festivaalilla tänä vuonna. Sitä ennen olen nähnyt 15 kertaa. Ja jos olen sitä peittää kamera taas sormella. En ihan ehtinyt pistää mykistykseen, kun mä luulin, että ne jää juttelemaan meikäläisen kanssa, mutta ne vaan sanoi sitten moi. No. Eikö mulla olisi ollut aikaakaan rupatella? Tiesitkö, että se oli viime vuoden? Että tänä vuoden ei ole vielä julkaissutkaan. Se oli viime vuoden artistikattaus. Eli sä katsoi vanhaan. Se oli viime vuoden. Katsoppas vähän tarkemmin sitä vuosilukua. No en mene. Mä en oo koskaan ollut. No mikä on katolaani? Eikö se oo kattomaan eikä katolaani? Joo, illalla 8 aikaan tulee live sitten. Joo. Tällä viikolla tulee joka päivä live. Myös viikonloppu. Nankin tulee live. Vois tästä lähtien tehdä aamuliveitä. Mut ne ei sitten tuu aikatauluihin näymiin. Ne tulee silloin, kun mä haluan alkaa tehdä aamunimeä. Entä ne jaksaa sitten M16 ilmoittaa koko ajan? Se tulee sitten, kun tulee.
minun pitää herätä, jos haluan nähdä aamulive. Jos mä sanoin, ei se tuu ajoitettuun liveihin. Mähän sanoin, että sä tulet sitten kun tulet, jos kerket. Kannattais kuunnella joskus mitä mä sanon. Mut sataako tulla kuuret olivat? No ei tule, koska mä olin vielä siihen aikaan nukkumassa vielä. Ei pidä, koska mä olin siihen aikaan vielä nukkumassa. Kyllä tulee. Tänäkin aamuna tuli. Nyt on sormi kamera edessä. Hetken aikaa. Miten kävellä töihin sitä? Kyllä mä ehdin, koska mä lähden ennen. Mä teen siinä samalla live kuin kävellä töihin. Kyllä tänäkin aamuna ehtisin. Ei ollut 40 minuuttia. Ajalta, että huomenna ei tuu töihin kävelylivejä. Järätkö, että tuoka naapuri joskus live? Ei tuu. Siinä on mun entinen selfie-tikku. Joka on sitten hajus. Et, joo, tässä pitäisi olla kolme
tuommoista juttua, mutta se on esitetty tuolla. Mutta onneksi. Siis se tyypi, koko nimi on naapuri. No, mä sanoin, että ei tule. Ja ei ole mun naapuri. No, ei ole. En mä mun mielestä ole mykistä laittanut pännille. Menikö se rikki? No, eikö just nähnyt, mitä mä näytin? Se on sitten voi voi, jos en se nähnyt, kun mä näytin, mitä olen käynyt. Liveä pystyy kelaamaan taaksepäin, että suosittelen katsomaan uudestaan, jos ei nähnyt. Kyllä mä vaan pystyn kelaamaan liveä taaksepäin. Jos mä katson YouTube-liveä, niin kyllä pystyy. YouTubessa on se hieno ominaisuus, kun pystyy kelaamaan taaksepäin, jos on missannut jotain. Onhan täällä riittävästi juustoja, kinkkuja, leipää. Ja minä en tykkää niistä jutuista. Mä en tykkää vaan käyttää kolmion jalkaa. Onhan mun tavallaan kolmion jalka, kun mulla on noin studiovalo. En mä tykkää käyttää niitä juttuja. Ei oo mun juttui. Joo, eilen kun mä pelasin mä Apex Legendsia, niin tuli yksi voitto. Teetkö lämmin ja voileipä, etkö ole sanonut, että teet? Mitä mä just sanoin äänen, että leipää on, kinkku on ja juustoa on. Niin mitä? Hitto, sun on mennyt ohi. Niin, kun mä eilen pelasin Apexia, niin ja kuvasin videoita. Ensimmäinen voitto tuli. Sain kyllä muutama matsi pelata ennen kuin tulee voitto. Ja sitten tulikin voitto sitten ja sen tallennus videolle. Ja, mutta sit, kun mä eilen illalla striimasin Apexin, niin sitten ei tullut yhtäkään voittoa. Koko ajan tuli tappioita. Miksi sanoit joskus etäpelistriimeissä ei tule kameraa tai mikkiä enää? Voi jumalauta sun kanssa M16. Mä en oo niin sanonut. Mä sanoin, että silloin tällöin tulee mikkiä kameran, kun mä itse haluan. No ei ole. Apex on siitä kätevä, kun siinä ei katsota, ei ole sitä rakennusmoonia. Mä luulin, että joskus et pelaa multiplayerin peliä. Voi jumalauta M16. Mä olen pelannut koko ajan multiplayerin pelejä. Esimerkiksi Call of Duty. Sitäkin mä olen pelannut koko ikänsä multiplayerissa. Vittu. Senpä. Näitä fucking katsojia. On ymmärtänyt tahalle väärin.
Ja aloitin sitten eilen lukemaan uutta kirjaakin. Uutta kirjaakin aloin lukemaan ja... Että joo, vähän erilaisempaa kirjaa kuin ei ole mitään bändikirjaa. Bändikirjaa, vaan tämmöinen kirja. Vankina Venäjällä suomalaisen huumekuririn uskomaton tarina. Just mä sanoin, että ei ole bändikirja. Opettele kuuntelemaan. Mä just sanoin muutama minuutti sitten, että ei ole bändikirja. Voi jumaliste. Sun kanssa olisiko mitään kuuntele. No ei ollut. Se oli toi kirja, minkä mä otin siellä kierrätyspäivänä. Laitetaan puhelin lataukseen. Oho, 23%. Ai niin, toi matkalaturiti pitäis latata. Nettiyhteyttä ei saatamilla. Unohin sitten täältä tabletista jakaa netin plekkariin. Se hoituu nopeasti. No mistä minä sen voi tietää? En minä voi tiedä. No, ei varmaan ole. Kummalla on parempi joukkue tier list? Joku sellaisi, joku taas ei. Ei voi mitään. Niin mulle valitella, että mun pitäisi vastata kommentteihin, niin sitten kun paha mennä vastaamaan, kun ei ole kommentteja. Mitä ne on laittanut? En tiedä, tuleeko ensi vuonna enää outroja. No en tee tiedellistä videoita. Hassua on se, että siitä on jo 3 viikkoa, kun mä olen Robinin keikalla. Ja toivottavasti Blind Channel, Robin Tuuli ja Fröbelipalikat olis samana päivänä. Kun menen Royce Rockin. Toivottavasti olis. No, mikä on ollut 3 viikkoa sitten? Ei ole, se on 3 viikkoa ollut jo. No, 3 viikkoa on ollut.
Joo, mä kekkasin, että mitä mä saan enemmän katsoi tänne mun live, no pitämällä shorts liven. Joo. Eli jos mä halusin enemmän katsoi, niin mä pitäisin sitten pystysuora live. Saadaanko tulla lisää? Mikä? Kuka on siis, missä et me äiti tykä enää? En tiedä. Ja mä olen kyllä viime vaan 3 viikonloppua. Me luulin, että et välitä katsoja märä. Mikä on märä? Niin se on myös YouTubeissa, jos tekee Jones-videoita. Esimerkiksi kun mä tein perjantaina liven, niin siihen tuli 100 katsojaa. Ai, George Steven. No, just mä sanoin. Opettele kuuntelemaan. En tiedä. En tiedä, tosiaankaan en tiedä. Jos mä, en mä jaksa enää toistaa. Anna olla. Jos et kuulu, niin sit et kuulu. En mä oo minkä toistokone, joka toistelee samoja asioita. Töissä mietittiin sitä, että mihin mä voisin mennä muualle esiintymään. Ja mä sanoisin, että en ainakaan alakouluun, en yläkouluun mene esiintymään. No miksei? No siksi, koska siellä on niitä TikTokin katsojia on saattu tunnistaa ja rupeaa kiusaamaan mua siellä, niin siksi. Laitilassa ei ole amista enää. Ei ole enää. Missä mä kävin joskus, niin ei ole enää sitä enää. Siitäkin on jo. Ehkä 6-7 vuotta sitten, kun mä olen käynyt koulun. Ammattiopisto.
Sieltä sain tota elämääni ensimmäisen tyttöystävänkin. Mä luulin, että sitä on lyhyempi aika kuin sit kaksi vielä silloin PP-luona. Häh? Mikä kuka PP? Ties mitä? Mä opiskelin vielä silloin, kun ennen kuin mä muutin Paprikalle. Mä muutin silloin, kun mun koulu loppuu. Että mä olen silloin opiskellut, kun mä en muuttanut silloin, kun mun koulu loppuisi kokonaan. Paprikapanu. Kuka on Paprikapanu? No eipä ollut. Ei aamulive edes ollut 40 minuuttia, se oli 37 minuuttia. Se tunne kuin M16, ei osaa katsoa oikein. Juttuja. Ei oo. Miksi olisi? Eihän opiskelukämpössä asuta niinku 6 vuotta. Eikö siinä asuta sen verran, kun käydään opiskeluun, niin sen verran voi asua. Teetkö tänään pelistriimi? Ei edes joka päivä tule pelistriimi. Mut ei saata tulla kamera tai mikrofonia, ei saata tulla ollenkaan. En tiedä vielä tuleeko, mutta voi olla, että tulee, voi olla, että ei tule. Minä tykkään tehdä non-kommentoinnin live-striimejä. Ja samalla katsoa vaikka TikTok-videoita tai kuuntele musiikkia. Mun mielestä sulla ei oo ikäraja ikinä ollut pelistriimiä, missä kamera ja on! On kyllä! On ollut! Älä sä jauha paskaa siellä! On ollut! Aika monessakin pelinimessä on ollut mikrofoni ja kamera. Olisin kattonut niitä vanhoja pelivideoita, missä oli kamera ja mikrofoni.
ennen kuin mä poistin ne. Onhan mulla ollut 12 tunnin pelistriimissäkin kamera ja mikrofoni ollut, kun mä olen niitä tehnyt, niin että on ollut. Torstaina. Nyt sä olet kuullut kyllä pikkusen väärin. En mä oon sanonut, että 21 tunnin. Mä vaan sanoin 12 tuntia. Opettele kuuntelemaan. Mä tein niitä, kun mä vielä asusin tuolla Papriksella, tai Papriksen kanssa asuin, niin silloin on tullut. Näköjään torstaina 7. päivä tulee sellainen striimi, missä kuunnella kääriä cha-cha-cha 1H-ajan. Eli ilmeisesti kuunnellaan koko striimin ajan cha-cha-chata, pelkkä cha-cha-chata. Ei mitään muuta kuin satsataata kuunnella se 1 tunnin ajan, joka alkaa kello 7 illalla, eli 19.00. Ai niin, jo tällä viikon perjantaina on toi Niko ja Sannun vs. Roni Päkin jääkiekko-ottelu. Misa on pelaamassa Viivi. Viivi on pelaamassa jääkiekkoa. Sanaa, miten Viivi pärjää, kun en mä tiedä, että se pelaa lätkääkin. Ja pitäisi tehdä mä ajattelin sitä, että mä pidän hetken aikaa laulukovereista taukoa ja keskityn muihin lauluhommiin. Esimerkiksi treenaamiseen ja kesäkiertueen ja yksihon laulutunnin juttuihin. Joo, voisi jossain vaiheessa keväällä tehdä, kun mä olen täällä viikonloppuna, en tiedä milloin, niin voisi tehdä, hei muuten, silloin kun on merta viikonloppu, keikka viikonloppu ja mä olen täällä koko viikonloppu, niin voisi tehdä ehkä perjantai, no 2 tunnin nime. Miksi tänään ei tullut ensin esitys George? Häh? Mitä vittua? Sä selität. En mä julkaise ikinä edes niinku George-videoita niinku ensi esityksenä. Et, niin. Mä pistän vaan suoraan niitä sort-juttuja. Joo, huhtikuun 13. ja 27. päivän. Nää ei tuu ollenkaan liveitä. Siis ei tuu kännykkäliveä ollenkaan.
Mä olen enää silloin jotain muuta kuin mitä kännykkäliveä. Eli se on välipäivä. Ja toukokuussa tulevaa neljänä päivänä live. Eli torstaista sunnuntaihin tulee. Miksi? No, mä sulle sanoin jo viestissä, että siksi, koska mä olen päättänyt, niin tulee tablettilive. No ei tule tablettilive. Tablettivideota ei voi ehkä tulla, mutta ei tablettilive ei tule. Joo, voisi pitää laulukavereista hetken aika taukoja. Keskittyä muihin lauluprojekteihin. Kuten keikkatreenaamiseen ja kesäkiertueeseen. Ja... Joo, niitä tulee 30 jaksoa. Mä ajattelin, että kesäkiertueen jaksoja tulee viikonloppuna, tai viikonloppuisin tulee kesäkiertue. Ensimmäinen jakso on 1.6. kello 22.30 tulee. Aika hassua, että pleikkarissa se näyttää 21.30, vaikka se on oikeasti 22.30. En tiedä, miksi on niin. Pleikkari on aina vähän hassu, kun näyttää väärää ajaa. Mut joo. Vois tänään tehdä treenijakso ja sitten tehdä toi kiertuen jakso. Että joo. Onneksi treenijakso on niin lyhyt, se ei kestä vaan sen setin ajan. Joo, mä päätin, että mä poistan noin treenivideo, mitä mä viime viikolla aloitin. Ja mä teinkin vaan 10-päiväinen treeniviikko. Aina se keikka, mikä tulee seuraavalla viikolla. Mut joo, mä alkan lopetella pikkuhiljaa live tähän. Nähdään taas 6 tunnin päästä. Eli kuinka kauan nyt on oikeesti, katsotaan. 5 tunnin päästä. Nyt on 5 tunnin päästä. Eli nähdään kello 20.00. Ja sen nimi on höpöttelyä vaan sitten. Joo. Se on sitten moh.